No niin, nyt menkäämme lähemmäksi näitä kuohuvia. Rikki tuoksuu vai haiseeko se? Kyllä se varmaan haisee. Huhhuh. Eipä ole Lieksassa tätä. Lämmintä 12 astetta tammikuussa. Aika jännä juttu. Näin. On pikku tirinä käy. Kyllä. No ei, tästä eteenpäin. Täällä se varmaan menee linssihuuruun. Hurahtaa vähän. Mutta eihän se saa haitata. Nää. Yes, matka jatkuu läpi Rikin tuoksun. Tässä on jo vähän housun lahjekin lämmin. Tällä kohtaa. Noin. Oho. Täällä se rytinä käy. Ensi kerralla kun tullaan tänne, niin meillä on kenno kananmunia matkassa. Enemmän munat tänne. Niin. Joo, katsotaan saa myös kääntymään alaspäin. Todella tumma. Joo. No niin. Sitten menemme eteenpäin. No, eipä tässä sen kummasempaa. Tämä alkaa olla tässä. No, Lagoa do Furnas. Furnasin helmi. Kyllä. Lagoa. Onko tuolla kyykäärme? Näin. Täällä on niitä koperoita, jossa... No niin, siellähän takana on 2. Jossa kypsytetään ruokaa. Ja porina käypi täällä. Kuuntele. Porina käy. Vähän kummaamaan täällä. No niin. Se on tuollainen pölkkyinen kuulu tuolla puolella. Ah. Onko tässäkin sitä? Ei. No niin, nyt menkäämme lähemmäksi näitä kuohuvia. Rikki tuoksuu vai haiseeko se? Kyllä se varmaan haisee. Huhhuh. Eipä ole Lieksassa tätä. Lämmintä 12 astetta tammikuussa. Aika jännä juttu. Näin. On pikku tirinä käy. Kyllä. No ei, tästä eteenpäin. Täällä se varmaan menee linssihuuruun. Hurahtaa vähän. Mutta eihän se saa haitata. Nää. Yes, matka jatkuu läpi Rikin tuoksun. Tässä on jo vähän housun lahjekin lämmin. Tällä kohtaa. Noin.
Oho. Täällä se rytinä käy. Ensi kerralla kun tullaan tänne, niin meillä on kenno kananmunia matkassa. Viedään munat tänne. Niin. Joo, kato tää saa myös kääntymään alaspäin. Todella tumma. Joo. No niin. Sitten menemme eteenpäin. No, eipä tässä sen kummasempaa. Tämä alkaa olla tässä. No, Lagoa do Furnas. Furnasin helmi. Kyllä. Lagoa. Onko tuolla kyykäärme? Näin. Täällä on niitä koperoita, jossa... No niin, siellähän takana on kaksi. Jossa kypsytetään ruokaa. Ja porina käypi täällä. Kuuntele. Porina käy. Vähän kuvaamaan täällä. No niin. Se on tuollainen pölkkyinen kuulutulko. Aha. Onko tässäkin sitä? Ei, pölkky on. This is a cooking hole. Niin. Se siitä. Ja sitten vielä järvimaisemaa, niin tämäpä on sitten nähty täällä. Metsä on todella tiheää kasvuista. Hyvä, kun sinne pääsee murtautumaan. Mutta paljon Tarkennat vielä noihin maamyyrä-tekoihin. ei täällä pysty tarkentamaan. No, se on tarkka aina. Ei tämä ole zoomi. Näin. Täällä on paljon myös lintuja tuolla rannassa. Koukkaanpa myös niitäkin. Tässä on tämä pää. Yes. Se siinä. Sielläkin vaan aukosta tulee tohinaa. No niin, siellä on keltavästäräkki rannassa, niin hyönteisjahdissa. Ne sillä on tämä. Jaha, ajetaanpa vähän lintuja. Ei ole päivä ettoneen aika nyt. Ei ole päivä ettoneen aika nyt. Se vaan päivä ettoneen aika on näköjään. Joo. Tuolla oli jossakin oli iso